Mercedes-Benz. Trucks you can trust. Syntynyt on kulkemaan, näitä teitä ajamaan. Läpi myrskyn uusia mukoittaa on kultainen tikari, ammattina sankari. Joukolla on alkamassa mielenkiintoinen lastaus Norjassa. Kokonainen kontti pitäisi saada umpikaappiin, ja se jos mikä on tarkkaa puuhaa. Viimeistä lasta soa, että koo Frambi taakse. Jaak, ruoatteko? Temmosteko? Jaak, höyde. Pysykö ruoa? Ja selvittää tuossa. Tämä on oikea kontti, kyllä tämä oikea kontti, kun tämä on eristetty sisältä, niin tämä tulee ensin. Ensin ja tuota, osa meidästä sopii, kun meidät pitäisi sopii. We first hit the kroken, törren kroken hänet. Vielä näytän sille merkkiä, että mihinkä se meni. No, sir Fram. Mä liitte höykäni konttaanen. Mutta jää köpnä ne anradere också, Ventoni. Se on aika justiin tänne sisällä, että se menee, kun on pankot ylhäällä. Kyllä se menee. Mikä se tää? Joo, lyhinne. Tämä on semmonen kuorma, että niinku mulle tämä on ensimmäinen. Täältä on me kontteja pantu toki ennenkin, en ole umpikaappiin pannut konttia, mutta tämä tavaran tilaaja, niin hän väitti, että näillä on tämmöisellä autolla on näitä kuskattu ja oli varma, että kyllä se tuota niin tulee onnistua. Hyvä on. Mitä? Se on siitä. Mä oon tämmösten isojen kappaleiden lasta saada semmoista yhteistyötä ja tiimityötä trukin kuljettajan kanssa. Että tuota, niin, trukkimies ei itse näe, kun sillä on eessä tuo, niin sille pitää näyttää melkein sentin tarkkuudella, että kun tuo näin justiin tää kappale tuonne, niin mikä nähdään, niin siellä ylhäällä on vielä pankot. Pankot tuolla, mitkä on tuota välilastausta varten, välitasolastausta varten. Ja se menee justiin niiden alle, että kyllä tuo ekspeditori, joka tämän kuorman on tilannut, niin se tiesi, että ne näihin autoihin mahtuukin. Ja se on kuljettanut ennenkin. Nyt on jännä se seuraava paikka. Mennään piti jää 2 metriä tilaa tuohon väliin, mutta ei siitä niin paljon jää. Ekspeditor menar i går kvällen när han ringte till mig att det måste komma 2 meter till där. Det kommer en paket också. Det är bara 1 meter. Ja, tack så mycket. No si. Tämä on selvitetty. Lähdetään seuraavaan paikkaan. Artun yritys GLI on yrityksenä varsinainen monialayritys sanan varsinaisessa merkityksessä. Eli GLI-yhtiöllä me ollaan ajeltu pääasiassa nyt kappale tavaraa. Yhdistelmiä on reilu 10. Raudan ajoa jonkun verran ja yleisradiolla ajellaan noita, vedetään studiokärryä ja kuljettajavuokrausta on moneen eri suuntaan ja varastomiehiä vuokrataan ja koulutusta, direktiivikoulutuksia, liikenneyrittäjäkoulutuksia pidetään ja kaikenmoisia muuttopalvelua, me myydään renkaita, meillä on tuossa raskaan kaluston rengasmyyntiä ja kaiken näköistä muutama pakettiauto, millä jaetaan kauppoihin tavaraa ja lakritsiä ja sen semmoista. Kaikkea päässyt itsekin kokeilemaan tuossa vuokrahommia, erilaisia kuljetuksia, soraa ja yleisradion kalustoautoa ja mitä Gyprokkia on vähän käynyt koittaa ajaa ja kaiken näköisiä. On tykännyt kauheasti, ei tarvitse välttämättä kauhean pitkiä aikoja samaa väliä suhailla, samalla autolla ajella. Tuossa oli sairas homman takia, oli kortti pois vähän aikaa, niin kävi vähän varastohommiakin kokeilemassa. Kaikenlaista pitää yrittää. Hyvin on mennyt hommat ja toivottavasti tulee menee jatkossa. Santtu on saapunut Helsingin Katajanokan satamaan. Isolla autolla on pärjättävä, keskustan ruuhkassa väistellen turisteja. Uusi päivä tuli ja autokannelle ja
ollamme just saapuneet Helsinkiin ja pääsemme ihan kohta pois laivat. Niin kyllä ne Turun satamat on mun mielestä paljon helpompi ja parempi kuin kun pakko kiertää tässä keskustassa Helsingissä, niin ihmisiä vaikka kui paljon ja autot ja kaikki. Ja välikohu tai kaikki on ihan sekaisin. Kyllä mä en ymmärtää, että ne kuka on vaan niin kuin reissus, niin sitten on helppoa, kun se on ihan keskustassa. Jos ne matkustajat halus mennä shoppailemaan tai kaikki on sitten. Tai ei ole pitkää matkaa laivasta, mutta just reka-auton kanssa niin ei ole aina niin mukavaa ajaa. Että kyllä helpompi on Turus. On tää vaan ruuhkaa aikaa nyt Helsingissä. Totta kai kun aurinko paistaa ja hyvä keli on, niin kaikki ihmiset on ulkona. Niin mun mielestä kaikki satamat saa kyllä olla kaupungin ulkopuolella, kun ei se aina ole niin mukavaa ajaa keskustan läpi, kun on niin paljon ihmisiä on liikkeellä ja autot ja hoho. Ja just se Helsinki, kun se on niin iso kaupunki, niin täällä löytyy kyllä paljon ihmisiä. Ja kaikki ihmiset istuu vaan tässä syömään jätskiä ja kaikki ja itse on töissä. No, pari päivää vielä ja sit mäkin saan 4 viikkoa kesälomaa, niin mäkin pääsee syömään jätskiä ja ammattina sankari. Joken monimutkainen lastinlastaus on vauhdissa Norjassa. Seuraavaksi vuorossa olisi ikkunalasien lastaus 2 kontin väliin. Tämä on vähän semmoinen kiikkerälava siinä suhteessa, että on tehty 2 eurolavasta tähän petiin. Tämä pitäisi saada köytettyä, kun tämä tulee niin poikittain menosuuntaan, että se nyt ei jossakin jarruttaa. Se minun pitää nyt lyödä tuolta liina tuolta yli ja saada tänne lukittua, että se ei pääse huojumaan. Ja katsotaan, pystyykö sen tekemään vielä tuonne ylemmässä etutuenta, kun tämä on lasi. Että se pitää hirveän varovasti se tehdä. Ja me tehdään sitten se viimeisenä. Me voin tulla siihen niin kuin tämä risti yläkautta, niin tuennan siihen. Ja se pitää saada asettua, että se pysyy paikalla. Seuraavana aikassa on peräove, että pannaan sieltä tulee muovia. Yritin lastata noita tuon kontainerin erillään niin kuin 3 rinnan. Mutta ne ei sitten mahtunutkaan, kun tämä on kapiampi kuin tämä normaali kontaineri tämä. Niin kun on 80 lavat melkein leveitä, niin ne piti panna nyt poikittain. Ja sitten sitä löytyikin yllättävillä 4. lava tuota sisältä, niin mitä alun pitää ei näytettykään. Ja niin pakko nui tehdä. Nyt pitää panna näillä tönääreillä niin tuolla tukia tuo takaosaa tuolta. Ne muu auta nyt. Uusi vehe, että ei ole semmoisia koukkuliinoja vissiin matkassa. Me ei ole löytänyt, että saisi laittaa tuonne koukkuihin. Ne ei käy nuo ekerin uraliinat tuonne. Se jostakin mie löydä siihen koukkuun. Mutta näillä saa ainakin tuettua. Laillinen tuenta. Jos tämä sopii tuossa sisään. No sitä mitä valmis. Otetaan rahtikirjat vielä. Me on ostossa saatu 2 päivää. Nyt lähdetään tästä sen jälkeen ja ajetaan tuonne Eedan tullia kohti se Oslon pohjoispuolella ja mennään sieltä ylitte Ruotsin puolella ja tehdään siinä rajalla tarvittavat tullaustoimenpiteet. Sitten lähdetään Ruotsia ja Ruotsia pitkin mennään ylös. Varmaan uskosta luulen jälkeen mennään Kolariin ja Kolarista sitten, jos ei porkeita Haaparannan kautta. Katsotaan nyt. Sitten jatketaan Suomen puolta Enontekilää sieltä Kivilonpolusta yli Norjaa. Artulla on nuoresta iästään huolimatta kokemusta elämästä. Vuosi sitten Arttu sai aivoinfarktin. No viime vuonna mä sain aivoinfarktin ja siitä ihan hyvin toivuin sitten aika äkkiä, mutta nykyisen lainsäädännön puitteissa kortti oli tosiaan sen 6 kuukautta pois. Ja ei sen jälkeen tarvinnut miettiä, että palaako töihin, että ihan
ihan selkeästi oli tota, niin koko ajan mielessä, että töihin vaan äkkiä takaisin, kun vaan pääsee. Siinä välissä tosiaan sitä varastohommaa tuli tehtyä ja kaikkea pientä puuhastelua siinä. Mutta. No kyllähän se sitten, kun oli siellä sairaalassa, niin kysyin, että koska takaisin töihin. Ja siellä oli se lääkäri silloin oli sitä mieltä, että ei tarvitse töihin enää mennä takaisin. Kyllä se vähän hullulta tuntuu. Kyllä se siinä sitten viikon päästä oli jo sitten mieli muuttunut siellä niilläkin, että ei mitään ongelmaa sille työhön palulle, jos vaan haluja on. Että. Kyllähän se jotenkin mun mielestä varsinkin ton jälkeen sitä on vähän funtsinutkin, että kyllä työn täytyy olla semmoista, mistä tykkää. Ja sillä lailla, että kuitenkin siellä töissä ollaan iso osa elämästä, ei se. Täytyy olla sillä lailla mielekästä touhua, että siellä viihtyy. Että ei se, jos kyttää vaan aamusta heti kelloa, että koska pääsee pois, niin kyllä mä oon miettinyt, että mitähän sitä isona sitten oikein isona teki, mutta en ole ainakaan vielä keksinyt mitään mukavampaa. Taillaan nyt vielä, että jos sitten jossain kohtaa jotain keksii, niin ennen sitten koulun penkille vaan. Mutta en ole ainakaan vielä ei ole ainakaan tullut mitään ahaa elämästä sen suhteen. Santtu on purkupaikalla. Monet yksityiskohdat pitää olla kohdallaan ennen kuin homma onnistuu oikein. Ja ennen purkua, niin se on pakko muistaa laittaa kaikki muut ja kaikki päälle. Ja sitten, ja totta kai katsoo, nyt kun hän kirjoitti siinä, että siilo 3, että sitten on siilo 3, minne sä laitat letkun. Ja sitten, nyt ei ole muuta kuin kun katsoo, että paine ei mene yli 1,4 baariin. Ja nyt se on 1,4, hyvä on. Sitten vielä tämmöisessä paikassa, missä menee semmonen linja tuossa, niin se on aina pakko muistaa katsoa ennen kuin sä vedät kippi ylös. Että ei ottaa kiinni missään. Et nyt kun mä tulin, no mä oon käynyt tänne ennen, että mä tiedän, että kärry mahtuu, mut kyllä mä aina katsoin ennen kuin mä vedän kippi ylös, että siinä ei ole mitään, mikä voi ottaa kiinni. Ja nyt kuorma oli purettu ja hyvin meni. Ei se kesti kuin reilu tuntiin. Tunti ja vartti tai semmoista, niin tää tosi hyvin meni. Nyt ei oo muuta kuin letku. Ei, nyt ei oo muuta kuin siivomme pois kaikki ja kärry kiinni ja sitten pesupaikka oli mun mielestä Kouvolas. Eli Kouvolan suuntaan sitten ja mennään pesemään säiliöt. Sen pesun jälkeen uusi kuormaa päällä, se mallaskuormaa. Niin. Ammattina sankari. Artun matka Seinäjoen provinssirokkiin etenee hyvää vauhtia. Kun kyydissä on tonneja painoa, niin kaikkien yksityiskohtien pitää olla kunnossa. Ja tässä kuitenkin, kun päivittäinkin ajelee, niin kaksi pääasiaa, että auton pitäisi pysähtyä ja autosta pitäisi nähdä ja valot täytyisi olla kunnossa niin, ja myös kuljettajan näkö, niin se täytyisi olla tota noin, niin sillä tavalla, että täytyisi säännöllisesti kyllä katsoa. Liikenteessä tapahtuu kuitenkin jonkun verrankin aina hämärän aikaan semmoisia, mitä voitaisiin välttää, tota, aksidentteja sun muita. Että. Pitäisi vaan jokaisen olla itse hereillä siitä, että se ajokunto on sellainen, mikä sen kuuluukin olla. Helmikuussa kaverin kanssa oltiin, joka tukkikuormia ajelee tukkiautoa ja tuollainen. Oltiin menossa Äänekoskelle ja Tikkakoskella oli kolari. Kolari ajettiin sinne tuntemattomasta syystä. Joku henkilöautolla sitten ajautui meidän kaistalle. Ja kyllä siinä, jos ei kaveri olisi ollut hereillä, niin. Se on aika tälli, jos sen puuautonkin tuohon johonkin luiskaan vetää ja se sitten äkkiä pysähtyy.
siinä voi kuorma lähteä liikkeelle, vaikka sidottu on tietysti aina, mutta se on osa tätä liikennettä. Täällä on asioita, mihin ei pysty itse vaikuttamaan ja mitä vaan saattaa tapahtua, eikä se ole itsestä todellakaan aina kiinni. Kyllä tuommoiset asiat aina sitten muistuttaa sitten aina näitä turvavyötä käyttää ja olla hereillä, ei pitää mielen tuossa tiessä ja liikenteessä eikä missään muualla. Toivottavasti kaikki muukin tekisi sama. Kyllähän se tuommoisenkin tilanteen jälkeen niin ei yksi eikä kaksi kertaa, kun käy mielessä, että tuleeko joku omalle kaistalle. Ja varmasti itse en silloin ajanut, mutta kuljettajalle vielä pahempi homma sitten. Että varmasti minulta loppuu ajohommat siihen. Että joo, mutta kyllähän näitä ikäviä hommia tapahtuu ja elämä jatkuu sitä huolimatta. Ei sitä kannata jäädä miettimään sen enempiä kuitenkaan. Helpommin ehkä kuitenkin sanottu kuin tehty. Kuskien ammatti on todella yksinäistä puuhaa. Pitkien ajomatkojen aikana on todella aikaa miettiä läheisiä. Joo, tässä joskus tulee miettineeksi. Tien päällä katsotaan adeille yksi päivästä toiseen. Ja täällä ollaan kuitenkin ratin takana niin aika paljon yksi omissa ajatuksissa. Ja täällä kuitenkin ajatellaan niitä lähimmäisiä ja ystäviä ja sukulaisia, kavereita ja kaikkiinkin elämää. Että miten itsellä kelläkin menee ja haluaisi varmaan olla enemmän läsnä omien lastensa ja vaimonsa perheenjäsenten kanssa. Mutta niin kuin minä olen aina sitä terottanut ja sanonut, että niin kuin kotona pitää asiat olla kunnossa, että täällä pystyy tätä meidän työtä ja elämää tekemään. Mä oon kuitenkin semmoista yksinäistä puurtamista, mutta mä vaatin semmoista positiivista elämänasennetta ja positiivista mieltä itseltä. Sillä, että sinä jaksat päivästä toiseen, että sinua ei saa niin kuin olla pessimisti luonteelta, että jos jotakin vaikeuksia on tai koti-ikäväkin joskus iskee, että kun on semmoisia vähän huonompia päiviä, että ne aina kaikki ole ne päivät veljiä keskenään, niin tulee joskus mieleen, että voisikaan sitä tietenkin kotonakin sitä aikaa enemmän viettää. Mutta se, että se leipä on kuitenkin tullut mullakin täältä ratin takkaa, niin se alkoi jo ennen silloin, kun me armeijan kävin vuonna 72, niin sain kortin 47 vuotta sitten. Niin minun auton ratissa ollut koko ajan. Vielä ei ole kipinä niin kuin sillä kuitenkaan tähän touhuun, että haluan tätä tehdä. Mutta kyllä se tietenkin saattaa olla, että se tässä viimeiset vuodet niin saattaa loppua aika lyhyenkin, että tulee se mieli, että haluaa olla siellä kotonakin oman perheen parissa ja viettää sitä vapaa-aikaa. Että on täällä niin pitkän siivun kyllä kotoa pois jo ollut. Että kyllä tuolla laivoilla huomaa, että kyllä me niitä vanhempia ukkoja siellä alan olla jo. Että aika monen kato siellä on viime vuosina käynyt meidän ikään korkeavalla, mitä me ollaan siellä. Alexander Santtu Mattsson, mestarien mestari, on saapunut viimeiselle purkupaikalle. Sitä ennen auto on tietysti pitänyt pestä ja lastata uudestaan. Työt tehdään kunnolla ja jauheet kulkee, on Santulle sopiva slogan. Tämän tehtävän jälkeen Santtu lähtee ajamaan kohti Turkua ja lomaa. Jäätelö maistuu ja elämä on ihanaa. Hyvä Santtu, olet huippujätkä. No se on vaikea sanoa, että kuinka paljon siinä on jäljellä niin kuin kärryn säiliössä, kun se on kyllä pakko vähän vasaran kanssa kattoa. Ja kyllä sä, jos sä oot ihan tarkkaan, sä oot vähän laskettu toi mittarin kanssa, mutta kun meillä on semmoinen painemittari siinä, mistä, eli miten paljon painetta siinä on kippisylinterin päällä, niin ja mä tiedän vaan, että kun se mittari näyttäisi nollaan, niin sit on melkein 6 tonnia jäljellä. No, kärry tuli tyhjäksi ja muuta kuin kippi alas ja auto paikalla, niin tassut ylös, pussit ylös.
No, se oli siinä niin tämän viikkoon ja 3 kuormat. Ensin poltettua kalkkiin ja sen jälkeen se tärkkelys Ruotsista takaisin Suomeen ja nyt tämä mallaskuorma. Ja nyt ei ole muuta kuin teli ylös, kärry kiinni ja kohti Turkuun, niin sitten alkaa lomaa. Niin se on kyllä mahtava fiilis nyt. Sankari. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.